Mä oon Stefanin Forsey. Mä oon nyt lähtenyt mukaan tämmöisen ilmastonmuutoksen torjuntavassa sen tapahtumaan kuin Climate Cycling, ja Tunturin kanssa päätettiin tuunata klassinen poni. Tässä on kaksi vaihdetta, jalkajarru, käsijarru, ja totta kai pitää olla etupyörä jousitettu, koska muuten kaikki ajaa niin kuin kaduilla ja mukulakivitkin on hankalia. Mut miksi ei ole kukaan ennen keksinyt tämmöistä niin kuin laatikkoa, missä, joka on vesitiivis ja jonka saa lukkoon? Niin mä ainakin nyt päätin, että semmoista pitää tehdä. Mulla on tässä evä, tässä on maitoa, vissyä ja muutakin ruokaa. Menee tonne noin, laitetaan kansi kiinni ja lukkoon. Ja nyt mä vien tän Salelle, koska nyt on pressakin, tarvii vähän eväitä joka päivä, kun hän lähtee liikkeelle.